tähän mennessä mallintaminen on tarkoittanut suunnittelijan työkalua ja se on ollut enemmän 3D-suunnittelua kuin aitoa tiedonhallintaa. Järkevä tapa, mihin mallintamista tulee käyttää, niin se on se tiedonhallinta ja tiedon siirtäminen eri osapuolten välillä ja oikean tiedon löytyminen oikeasta paikasta ja tiedon virheettömyys ja ajantasaisuus. Tässä projektissa kilpailutus- ja tarjousvaiheessa oli mukana oikeastaan vain ja ainoastaan tuo malli, ja se oli se lähtökohta. Urakoinnin lisäksi mallia hyödynnettiin myös logistiikan aikataulutuksen osalta siten, että urakoitsijahan lisäsi sinne malliin aikataulun myös tästä, että milloin suunnittelu on valmis. Esimerkiksi teräsrakenteen suunnitteluaikataulu, valmistusaikataulu ja asennusaikataulu oli siellä mallissa koko ajan. Pystyttiin vaan varmistamaan, että se esimerkiksi siellä valmistus on riittävästi asennusta edellä. Kyllä, rakentaminen on tietomallin avulla siis merkittävästikin tehokkaampaa, jos vähentää niitä virheitä ja tiedonkulkua nopeuttaa ja selkeyttä. Kun on mallissa toimii tuon suunnitellun rakenteen kanssa, niin sitten ne toimii tuo maastossa myös. Ja sehän on merkittävä säästö taas sitten meille aikataulullisesti ja sitten sitä kautta rahallisesti. Tässä projektissa hyödynnettiin mallipohjaista tietoa raudatteiden esivalmistumisessa ja sitten myös siinä asentamisessa. Se on aika havainnollinen, kun se raudatus on siinä edessä. Se ei ole vain piirustus ja luettelo, vaan sen avulla pystytään varmistamaan, että tulee oikeanlaiset ja kaikki on tarkoituksenmukaisesti tehty. Kyllä se, jos sitä samaa mallia meinataan hyödyntää kaikki osapuolet, niin kyllä siinä pitää pystyä silloin mallintaa sekä betonia että terästä. Projektin aikana model sharingia hyödynnettiin useampien hankeosapuolten kanssa. No se oli aika kätevää, kun ne mallit on tavallaan koko ajan tasalla. Perinteisesti se on ollut aika homma lähetellä niitä malleja aina kun tulee jotain muutosta. Halutaan saada joku uusi tieto muiden saataville, niin se vaatii sen, että se lähetetään jonkun projektipankin kautta. Tässä me pystyttiin tavallaan vaan tekemään se readin, lukemaan ne muutokset sinne malliin ja ne oli heti kaikilla saatavilla. Rakentamisen laatu paranee heti siinä, että tehdään kerralla oikein. Ja virheet ennakoidaan, jolloin ei tarvitse mennä korjaamaan.